Fokus. Sisään. Fokus. Sisään. Fokus. Sinne. Et eteen syntyy semmoinen fiilis, niin sen tulee, että niin kuin varma on käynyt. Ja sitten taas pystystettynä, että tuntuu osaa. Jälkeen rintakehä elää. Se ei ole vain käsi, joka liittyy, vaan se saadaan vatsalaisesta mukaan siihen. Ranka on molempi suhti elävä. Se, jos mä jälkeen pötittämään, se on hyvin reipassa liikkuu. Tässä on voimahallinta edessä hyvä vatsalaisesta koko ajan. Kuunnelutin sillä käsitunnetta. Vartalo kiertää, ja sitten tuo, jos olisi yhdenkään rystyri, niin saa unelma tuonne noin. Taas lähdetään tänne sisään, hengittää sinulla. Mitä tekee triklingi niin kuin tältä näin? Et polven lukossa kanta tai maassa. Sen on kilpakävelyä. Silloin sanotaan, että jos kimmosuutta kehittää, niin ei saa koskaan kanta tai osu, eikä polvi saa mennä lukkoon. Lähtee niin sitten perusbounceista liikkeelle. Vartalo on hyvässä asennossa. Sitten lähtee sieltä, kun kädet tulee mukaan, jalkajätteen mukaan. Tässä on vain tämmöinen. Se niin imee sitä lattia koko ajan. Että siellä on semmoista niin tankosta, että niin yöri sitä lattiaa pitkin koko ajan. Ja sitten siitä on tämä. Jos ottaa bounce jalaa toiselle. Toiselle. Tämä on täältä vasta, aika harkia. Sinne niin yläharkia vähän voimaa saa sitä vapaa. Ja sitten aletaan tämän heittää vähän tuolta ja vähän tuolta.